Varoituksen sanat. Tämän videon sisältö on liikaa suurimmalle osalle ihmisistä. Mut harvoille ja valituille tämä opetus voi olla äärimmäisen arvokas. Tästä päästäänkin Muumien noidan viestiin, joka oli: Ai, mutta jos haluat tulla hyväksi noidaksi, sinun ei pidä tavata tavallisia kuolevaisia. kun mie katoin lapsena muumeja, niin mie pidin noitaa ilkeänä, kun hän ei antanut Alisa leikkiä muumien kanssa. Tuolloin mie vielä ymmärtänyt ihmisten kehityksellistä kokonaiskuvaa. Kylmä psykologinen fakta on, että muumien noita oli täysin oikeassa. Me ihmiset ollaan sosiaalisia olentoja, ja jos me vietetään paljon aikaa tietynlaisten ihmisten kanssa, niin me aletaan omaksumaan noiden ihmisten tapoja ja ajatusmalleja. Toisin sanoen, jos Alisa olisi viettänyt tosi paljon aikaa muumien kanssa, niin hänestä olisi tullut samanlainen lälläri kuin hekin. Ja tollanen olisi todellakin ollut pahasta noidaksi tulemisen kannalta. Jos sitä haluaa tulla joksikin, niin parempi opetella eristämään itsensä ja mielensä muista ihmisistä, jotka laimentaa sun vaistoja ja verta. Noita ei siis ollut ilkeä, kun halus pitää Alisan kaukana muista lälläreistä, vaan päinvastoin kunnioitti tätä ja hänen tavoitteitaan. Normaalit ihmiset olisi pitänyt esimerkiksi tällaisia harjoituksia täysin seinähulluina. Alisa! Anteeksi, lopetin kiven päällä seisomisen ihan äsken. Lopetit väärään aikaan, neitiseni. Mutta kun minun oli niin ikävä. Se on tärkeä harjoitus. Noitien ruokavaliokin on vissiin vähän omanlaisensa. Urhea teko. Ymmärrän, miksi noita sanoo muumien ruoka on vauvan pöperöksi. Muumien ruoka siis saattaisi itsessään estää Alisaa kehittymästä. Voisi sanoa, että noita ajatteli filosofi Friedrich Nietzschen tavoin, että on olemassa herramoraalia ja orjamoraalia. Muumit edusti hänelle lammasmaista orjamoraalia, kun noidat taas edustaa herramoraalia. Orjat seuraa massoja, kun herrat taas seuraa omaa polkua ja tietää. Oman tien seuraaminen taas edellyttää hyvän ja pahan tuolle puolelle menemistä. Oi mutta kuu, ahmaise aurinko ja anasta sen mahti. Langeta säteesi loitsujeni ylle ja anna niille ikiaikainen voima. Tarkoittaaks tällainen sit, että pitäisi olla joku paha mulkero? Ei tietenkään. Noita oli kyllä egoisti, mutta hän oli eettinen egoisti. Se, että noita oli keskittynyt itteensä ja omien taitojensa kehittämiseen, tarkoitti, että mä pystyi käyttämään noita taitoja muiden auttamiseen aina kun oli tarvis. Sen jälkeen, kun oman filosofian saanut vakauttanut ja kiteyttänyt pysyväksi osaksi itseään ja nostanut omat taidot riittävälle tasolle, niin onkin hyvä alkaa avautumaan ja auttamaan muita. Sarjan aikana noita auttoi aina kaikkiin, kun sitä häneltä pyydettiin. Tän taustalla saattoi tietysti olla sekin, että muumit auttoi häntä, kun hänelle sattui pieni haaveri luudan kanssa. Ensin noita pelastaa Muumilaakson kapitalisti-insinööreiltä. Toisen kerran noita pelastaa muumipeikon niiskuneidin ja pikkumyyn taivaalta. Kolmannen kerran noita pelastaa pikkumyyn mamelukkikalalta. Neljännellä kerran noita auttaa muumipeikkoa hengittämään veden alla. Noita vaikuttaakin olevan Muumilaakson tarinoissa eräänlainen ilmainen vapaudu vankilasta kortti. Päähatteellista. Onko se liian vaikeaa? Mikään ei ole noidalle liian vaikeaa.
On ihan mikä tahansa pulma, niin noita pystyisi luultavasti ratkaisemaan sen sormiaan napsauttamalla. Tätä tarkoittaa oman tien seuraaminen ja omien tietojen ja taitojen kerryttäminen. Sinä teet itsestäsi hyödyllisen muille ja samaan aikaan kuitenkin säilytät itsenäisyytesi. Itse asiassa sieltä voisi olla hyödyllinen muille, jos sieltä olisi säilyttänyt itsenäisyyttäsi alun perinkin ja seurannut sitä omaa polkuasi. Kun suuri osa muista ihmisistä on lampaita, jota mahtuu 13 tusinaa, niin sinä et ole. Sinulla on uniikkeja taitoja, jota ei löydy mistään muualta. Ja tästä syystä sinä olet arvokas.